olkapään perusharjoite. Jos on kipuja siellä olkapäässä vähän tuolla sivulla takana, hae yläraajojen nosto, kämmeneltä ylöspäin, työnnä käsiä vähän pitkälle, hae lapaluista voiman työntönä ylös, ylhäällä, purista sormet nyrkkiin, napakasti, ota kyynärpäitä vähän koukkuun, vedä vähän lapaluita yhteen, pidä lavassa hyvä tuki ja laske sieltä ylhäältä. Kämmen ylhäällä alas, alempana voit ruveta rentouttaa ja päästää. Toista se 5-10 kertaa, jolloin saat sieltä hyvän harjoitteen olkapäille liikkuvuutena. Samalla lavan tukilihakset tekee töitä oikealla tavalla sieltä. Ja palauttelet aina hyvin alas. Ja se 5-10 kertaa toista.